No niin, raketit on ostettu vuodelle 2016-2017. Niitä on ton verran. Sitten aloitetaan nyt katsastusta nyt. Toi ekaksi jäännökset ja yksi paketti ekomunagranaatteja. No tuossa lukee munagranaatti, mutta no ekomunagranaatteja. Sitten täällä on 10 kappaletta vanhoja kiinalaisia. Tuota kuin isoja. En nyt kauhean isoja ole, mutta kuitenkin. Sitten mä ostin kaverilta viikko pari takaperi näitä 5 pakettia näitä vanhoja Thunder Kingeja, näitä pieniä, tosi tehokkaita. Ja mä voin teille laittaa video sitten tähän kohtaan. Joo, aika kova jytky oli. Ei mitään kummosempaa efektiä, mutta saukahti aika lujaa. Sitten toi Prismasta ei tullut mitenkään hirveästi, mutta tuli jotakin kuitenkin. Yksi paketti superroomalaisia ja sitten 3 pakettia Kingejä. Ne oli toi uusi ilmatykkejä. Yhdessä paketissa on 3, niitä oli 3 loota. Joo. Sitten mennään pitkänpäihin. Pitkänpäistä tuli 2 Apollo-suihkua. Täällä toisessa pussissa toinen. Joo, tuolla se. Niitä oli 2 Apollo-suihkua. Sitten oli 4 kappaletta 100-tähtisiä. Sitten tuolla toinen 2. Niitä oli 4. Sitten 15 pakettia näitä XXL jättipapatteja. Tuossa 10. Täällä on vielä 5. Tuossa. Joo, niitä oli 15. Niitä oli 15. 2 pakettia noita pillejä. Sitten 2, ei kun näitä oli 3, yhden mä ostin ja 2 sai kaupan päällä sytytyspuikkoja. Sitten tuolla pussissa on jossain vielä 1 tuossa. Joo. Sitten 6 pakettia Thunder King Sinole Sottei. Näitä tuli 6 lootaa. Ja sitten täällä on ne 3. Mä otan ne kohta. Sitten tuli 1 paketti. Mitä nää on? Big Thundereita. 5 € paketti. Loota. Paketti. Sitten tuli 10 pakettia XXL jättirähinä sarjoi. Sitten tuolla oli 1, 2. Ja niitä oli 10. Sitten yleensä patoja ostaa, mutta nyt sai alennusta, niin ostin Visilpada 16 laukausta. En tiedä mitä normaalisti maksaa, mutta 12 € sain. Sitten 1 paketti Big Powereita. Ihan tai Thunder King tapasi niinku kaikki melkein nykyään. Sitten tässä on nämä loput. Singlesot. Niitä oli 6. Ja sitten 2, mitä oli viime vuonnakin, jumbogranupalloja. Ja noita iPommeja olisi halunnut, mutta taas kun menisin kauppaan, niin noja oli tullut nyt tilalle. Toiseen vähän ketuttaa, että ei niitä ollut. Mä olisin kyllä halunnut, niitä oli, mä katsoin lehdestä ihan sieltäkö niinku munahuuruset. Niitä olisi ollut, mutta ei niitä sit ollutkaan. Ja sitten mennään rakettiin tukupyssäihin. Tulee vähän kiire, kun nauha tässä loppuu. Joo. 2 pakettia isokatteja. Ihan perinteisesti. Nyt oli 2 pakettia. Tuohon väliin. Sitten Turbo Thundereit. Mun tuli ihan lehden, niin siellä oli joku ihme, siellä oli joku alennus, semmonen lappu 1,50 paketti. Niitä on
5. Sitten 6. 7. 8 ja 9 lootaa Turbo Thundereit. Sitten XXL Turbo Thundereit oli 4 lootaa. Siihen. No, nyt oli 4 lootaa. Sitten oli tullut taas jättitykköjä. Niitä mä ostin yhden paketin, kun maksoi vaan 6 €. Olisi pitänyt ostaa 2. En sit ostanut. Sitten perinteisesti 1 paukkuvyö, että sitä voi vetää perässään ja tehdä sen mitä tykkää. Sitten ei ollut muussa paikoissa eikä granui paitsi Tukussa. Tai oli nyt jotenkin sai Ruokaporissa ja sai semmosissa, miten mä eksin lähteä sieltä hakemaan erikseen. Just 2 pakettia näihin löytyy muutenkin 10 enemmän ja niin ne saa nyt velvoit. Sitten 1 paketti kiinareita. Mä tuossa pari Tesmailia niin toimi. Et parhaat kiinareet varmaan tänä vuonna. Pari vuonna on ollut ihan skeida paskaa, ei oo toiminut yhtään. Sitten 2 Thunderpataa. Ja sitten mennään viimeiseen pusseihin. Hongkongiin. Hongkongista tuli jotain uutuuksia, Super Exosettei, pari pakettia. Näitä tuli pari pakettia, Super Exoset, jotain uusia. Nyt on. Ja hyvältä näyttää, Sitten 1 paketti perinteisesti Sumo-tykkäi. Nekin on aika kalliita, niin en viittinyt ostaa. Sitten yksi paketti revolveri roomalaisia pakko aina olla. Sitten tähtisädetikkui. Tämmösiä 5 kappaletta, tämmösiä isoja. En tiedä miksi tommosiakin tuli hommattu, mut kuitenkin. Sitten 4 pakettia Thunderkanei. Mitä helvettiä? Hei. Tuolla. Nyt tuli 4 pakettia. Sitten 4 pakettia leijonalaukauksia. Se oli siis 4 pakettia. Sitten joku ylijäänyt mä sain eurolla, joku 100 magia. Tuli vissiin väärää liikkeeseen tai jotain, niin toi sai. Ja sit kimittimi sai kaupan päällä 2 pakettia, kun osti, olisiko ollut yli 20 eurolla. Me kerettiin ampua se toinen kimitti-juttu tai leikittiin sille vähän, niin toi nyt on vaan 1 enää. Ja siinä sit olikin. Mä laitan teille vielä kuva näistä tähän loppuun ja muistakaa tilaa kanava ja tykät videoista ja se olisi moi, nähdään lauantaina.